Nää kaikki tässä on pussiteitä. Me emme puhu näistä nyt tässä videossa. Nää jää sivuun, näistä me ei puhuta. Tämän valmistus on vaan niin yksinkertaista, ja mä en tiedä miten mä saisin siitä mukaan videon. Ja mä en edes juo pussiteitä enää. Rehellisesti mä en edes tiedä miten mä saan irtoteista tehtyä videon, mutta kun mä lupasin sen, niin tässä sitä ollaan. Mulla on pikku tunnustus tehtävänä. Nimittäin tää ei oo teetä. Mä tuun tekemään tätä koko tämän videon uudelleen, valmistamaan tätä uudelleen, mut silti tää ei oo teetä. Nää on Yerba Maten lehtiä, jotka niinku käytännössä toimii samalla tavalla kuin tee, maistuu samalta kuin tee, valmistetaan samalla tavalla kuin tee. Ihmiset kaikki luulee, että se tarkoittaa myös teetä, joten tää video on tee-video. Okei, aloitetaan kaikessa simppelimmällä tavalla. Okei, ehkä simppelein. Ehkä se tapa, miten ihmiset ajattelee, että teetä valmistetaan. Siinä on teekannu. Otetaan kansi pois. Otetaan meidän Yerba Mate, joka toimii teenä. Tää on nyt tee tässä videossa. Tää on vaan niin hyvää. Kun siis tää maistuu käytännössä samalta kuin vihreitä, mutta tää on vaan vähän makeampaa. Joten suurimmaksi osaksi ajasta mä vaan sanon, että mä juon vihreitä teitä, koska se on toinen, mitä mä juon tosi paljon. No, otetaan täältä tätä kunnon satsi, pistetään sinne. Sitten pistetään kuumaa vettä. Sinne niin vaan. Kansi kiinni. Ja sitten odotellaan. Ja sitten kun se on ollut tarpeeksi kauan, otetaan vaikka tuo muki. Sitten vaan laitetaan siihen tommonen päälle. Se meni aika hyvin. Ja sitten kaadetaan sieltä niin. Siihen jää kaikki Yerba Matet jää siihen. Mutta, koska mä en ajatellut juoda ihan tätä kaikkea teetä 5 sekunnissa, laitetaan se mieluummin termospulloon. Okei, siinä on meidän seuraava tapa. Tällä mä yleensä teen mun teen, koska tällä saa paljon tehtyä pienellä vaivalla. Otetaan Yerba Matet täältä näin. Ja sitten yllätys pyllätys, lisää kuumaa vettä. Kansi päälle. Ja sitten odotellaan. Ja sitten kun ollaan odoteltu tarpeeksi kauan, niin sitten vaan läimästään tuosta kiinni. Ja koska tää oli niin itsestään selvää, niin tää menee suoraan termospulloon. Ei tän mahu enää pian. Tää on ihan just täällä. Mulla on niinku litra teetä tässä jo. Mä en tuu nukkuu tänään yönä. Tää on hälyttömän kuumaa. Tää on paljon kuumempaa kuin tää äsken. Mitä ihmettä? Mitä olisi mahdollista? Okei, nyt tulee ehkä kaikista yleisin. Semmonen, minkä ehkä kaikki on nähnyt jo joskus, jossakin. Jos joku käyttää teetä, niin se on yleensä tää. Se on vaan tää ihme. Tällä kourataan sitä ja pistetään sitten kiinni tällä. Sieltä niin, tommosta vaan. Oho, mä tiputin kaiken. Tää on vähän huono, kun mä en näe tästä kameran läpi oikein mitään. Tää on ollut ihan katastrofi tää video ja mun loppuu pian tilaa puhelimesta. Sitten pistetään tuohon. Mä käytin pienintä mahdollista mukia, mikä mä löysin ihan vaan sen takia, että tästä ei niinku tulisi paljon. Normaalisti sitä ei kuuluisi laittaa noin paljon, noin pieneen mukiin. Noin paljon. Sitä ei todellakaan kuuluisi tekemään näin pienessä mukissa. Niinku esimerkin näyttämiseksi. Sinne pistetään. Koska tää on niinku tarkoitettu siihen, että sulla on niinku teekannu ja sä kaadat sieltä, kun se on hautunut siellä. Sä et niinku tässä haudo sitä. Sitten on vielä tää, mutta tää on niin tylsä. Sä vaan laitat tällä teeseen ne Yerba Matet. Sitten padain, se menee sinne. Oho, mä oon mun lamppuun. Sitten suljetaan ja sitten shake. Ja sulla on vuosisadan parasta teetä. Yerba Mate teetä. Matcha teetä, jos mä oon tosi laiska. Mut mä voin vielä nopea tekee tässä matcha teetä, koska mikä jottee. Ikinä ei voi olla liikaa teetä, paitsi nyt kun mulla alkaa oikeesti olla 1,5 litraa teetä ja kello alkaa olla 8 illasta. Mä en tuu nukkuu tänään, se on niinku 100 varma, mutta en mä edes halunnutkaan nukkua. Ja tää kama tulee sitten fancyssä pullossa. Moja Matcha Traditional, suoraan Nihongosta. Nihongo. Ja mut tää on hienoa tavaraa. Tää mitä tää aukeaa tää korkki, tää on ihan paras. Ei ollutkaan. Pistetään se tuohon. Otetaan tää. Pistetään tähän. Joo. Sitten me otetaan täältä kunnon kourallinen tätä. Tommonen satsi otetaan. Me ei nyt sitä paljon oteta, mutta mä haluan nukkua tänään, please. Kaadetaan ne kaikki tohon. Ne suodattuu siitä läpi. Noin. Tippuu sieltä läpi kaikki. No ei kyllä varmaan kaikki tässä tilanteessa, kun tää on vähän märkä, niin tohon jää osa. Sitten vaan lisätään kuuma vesi. Ja nyt me otetaan tämmönen hieno selkähieroja ja aletaan vaan hieroa sitä teetä. Okei, mä olisin kyllä voinut sanoa joku toisenkin verbi. Tässä kuuluisi jotenkin tekee niinku tämmöstä
tupla V, eikä niinku tällaista, vaan niinku edessä takas enemmänkin. Ja toi ei saisi osua toi juttu sitten niinku noihin reunoihin kovin paljon, ettei se vahingoitu. Okei, mä en tuu saamaan sit tummempaa, ei voi mitään. Mä en todellakaan laittanut siihen tarpeeksi sitä. Ei saa haittaa, sen mä saan yöuneni. Siinä on meidän matsamme, se pitäisi normaalisti olla paljon tummempaa. Ja riippuu vähän haluksi sit semmoista niinku vaahtosaa vai ei, niin riippuu myös. Kunhan täältä ei tuu sattumia, niin tää on onnistunut, sanotaan näin. Mutta ton takia mä teen sitä mieluummin yleensä tällä. Sen takia, koska tää on vaan niin paljon helpompi. Ei sit ehkä tuu ihan niin rikas maku, mutta on se silti tosi hyvä. Joo, eikä siinä. Mulla on nyt aika paljon teetä tässä juotavana. Siinä on niinku 1 kuppi ja sit tässäkin on vielä vähän jäljellä. Ja sit on tämmönen kokonainen joku... Ei toinen varmaan litraa lähelläkään. Mut kyllä tässä niinku yhteensä on varmaan paha sanoa, mut kyllä varmaan yhteensä sitten alkaa olla vähän lähemmäs litraa. Mä en tuu nukkua tänä yönä. Mä en oo tulos nukkua tänä yönä. Ei se haittaa, kukaan nyt ikinä haluaiskaan nukkua. Nukkuminen on ihan nössöille tarkoitettu asia. Ja huom, se oli vitsi. Nukkuminen on erittäin tärkeää. Nukkukaa hyvin, se on yksi helpoimmista asioista, mitä te voitte tehdä terveyden parantamiseksi. Ja jos joku miettii, mitä täällä on, mitä teetä tää tämmönen on. Tää näyttää ihan hirveän mukavalta teiltä, niin tää on vaan kaakaota. Eikä mitä tahansa kaakaota, vaan kovettunutta kaakaota. Mut jos jotakin kiinnostaa hyvät teesuositukset, niin aika tämmönen perus on joku China Gunpowder. Tää on ihan perus vihreä tee. Tää on niinku maustamatonta. Tää on itse asiassa todella hyvää. Ja sit jos haluaa alkaa hifistellä, niin sit on jotain niinku tällä tiellä. Joo, ei kai siinä. Nähdään ensi videossa jälleen kerran. En tiedä mikä video tulee olemaan ja mitä videossa tullaan käymään läpi, mutta nähdään ensi videossa. Hei hei!